siitä. Okei, anna mennä vaan, mitä paha on. Kiristät vaan sitä köyttä, kato niin. Niin. Hei, ota tänne on mun. Koska mä muuten sydäntä löysin niin kovaa rohkia. Mene! Pitäisikö taluttaa alussa, että päästään kauemmin? Niin? Eipä mennä minnekään. No, kerittäis lenkkiä tehdä ennen kuin päivi tulee. Niin. Varpaat ylös, kantapäät alas. Ui, ui, ui. Ota se tämä käsi, niin mä otan tuon toisen. Kiitos ja kumarus. Nyt on helpompi käydä. No, tässä on eilinen jäläkin. Eli pistä yhden kerran selän tai köysin. No, äänikkästi ja tästä etupuolelta. Niin. Kepeempi on, kato. Mennään samaan jälkeen kuin eilen. Näin sivulle pääsin. Okei, kokeillaan vielä. Me torpaan. Oi, oi. Mä otan sen kaiken, mä otan sen kaiken. Ota, mä ylös. Nyt mä ylös, hyvä. No nyt on vähän parempi. Tää on lyhyemmälle käyttänyt. Joo. Tuo torpaan.